Terve. Nyt seuraavan tämmöisen Super Smash Mobs videon parissa eli Steamilla 077 täällä. Ja äskeinen tai se edellinen, se ykkösosa tästä, niin mä tein sen oikeesti 10 minuuttia sitten. Mä en tiedä, tai ehkä me heti sen perään. En tiedä. Mikä toi Mindstrike on? Sitä pitää kokeilla joskus. Nyt mennään taas tänne. Viimeksi oli siis toi... Viimeksi oli tuo Skeletoni. Nyt otetaan tämä. Iron Golem. Eli Damage 7.0, Armor 8.0, Knockbackia otetaan 100%, Healthia tulee 0,25 sekuntissa, Double Jump, sitten Right Click Aksella niin tulee Iron Hook, joka vetää toisiin, ja sitten on tommonen Seismic Slam, joka on oikeastaan vähän niinku Hulk Smash. Elikkä siis. Tätäkin sit tulee semmonen 2 peliä. Noista mä yritän voittaa ainakin toisen. Viimeksi mä voitin vaan toisen. Miksikään mä puhun tolla? Joo. Elikkä siis. Iron Hook. Ei ees osunut. Mä tehdään Seismic Slam. Ai niin sit... Toi teki Seismic Slamin muu. Ai fuck. No. Niin tällä... Iron Golemilla on parhaat armorit tässä koko pelissä kai. Ja sitten Ai! Mä oon tosi... Ja sitten täällä on slowness, koska eiks näillä olekin yleensä, tai nää on hitaampia nää Iron Golemit. Siinä oli se Seismic Slam. Teki 7 damagea. Aika hyvin. Minne mä lensin? Mä oon tosi huono. Miten? Siis... Mä en osunut vielä kertaakaan tuolla mun Iron Hookilla. Niin vihdoin. Se imaston tyypin niinku tänne ja... Jumala. Mä oon sit tosi huono Iron Golemilla, koska mä en tottu siihen, että ollaan näin hitaita. Että tästä ei varmaan tuu voittoa kumminkaan. No mitä nyt persettää? Mä luulen, että mä olin hyväkin tässä pelissä. Oho, just sain ton tupettua ennen kuin se räjähti. Miten toi väistää jokaisen mun jutun minkä? Ai? Voisiks mä jo Iron Hookki? Aha! Sit mä käytän sen tommoseen epäilollisen. Joka on niinku oikeesti epäilollisen. Meillä on tommoseen niinku... What the fuck? 10 damagea. Joo jepa. Okei. En tippunut. Mitäs mulla nyt menee näin? Ei hyvin, kun huonosti. Ai jumalauta. Nyt mennään. You can use Iron Hook. Ei! Nyt meneekö huonosti? Nyt haluan tulla ainakin 3.
Mä olin hetken hiljaa, koska keskityin. Fuin! Pirsikka. No, niin kuin sanoin, tästä tää ei varmaankaan mene niinkään hyvin. Otan nyt toinenkin peli vaikka tästä nyt. Häh? Noin. No niin. Sitten toinen ottaa vielä tällä Iron. Music. Pets. Tassu. Mun pikkuinen tassu. Sitten otetaan täältä passapantalat. Ja sitten mulla on vielä Jeb. Joka siis vaihtaa väriä. Mennään Jeb katos. Oi. Ei, mä vihaan Ai niin. Oho, niin toi lensi. Ai, vitsi toi heitti mua damakepotuun. Ai. Mä haluan tehdä ekan tapon. Kuole. Katko sit se 10 kemmiä siitä ekosta kosta, niin mä haluan sen. Yes! Steven on olla, koska True First Blood. Mä oon 2 tyyppiä, täällä on kuollutkin vaan 2 tyyppiä. Niin. Kivasti 9 damakea. Ai, tapoin tonkin. Mä en kyllä halua, että tästä tulee mun ja ton noidan loppujen lopuksi. Ai. Tommosta. Eikä, se nyt on, ettei se ota damakea. Ton super squidin. Yes. Tässä on achievementti, että ei voittaa ilman, että kuolee kertaakaan. Mä oon saanut sen. Siitä sai jotain 600 kemmiä. Oi. Tässä on se kiva, jos mä nytkään kuolis kertaakaan. Ai jessa, mutta kyllä mä kuolen, koska noita jepa-klassi. Ei, mä kuolen noille linnuille. Ei lintuja, ei noille lintuja, vaan näitä. Noniin. Okei, mä aion voittaa tän. Just näin. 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 Yes! Ihanaa. Vielä 2 kertaa pitää tappaa tää full hiltit, joten älä jaksa.
Vitsin nuubi oikeesti. Mene vaan tänne ylös. Mene pois. Mene pois. Ei noi, osu. Ohun, vittu nuubi. Vitsi. Sitä on tullut niin passioida mitään jäpä. Nyt tosta... Tippuko? Ei tippunut. Jummia. Olisiko se nyt YouTubeen se video, kun pistin siinä sen toinen Smash Mobs. Et sä nyt mene sinne. Siis oikeesti... Pistäkää kaikki sinne kommentteihin hashtag mer-atl on noobi, koska oikeesti niin noobi mennä vaan tonne ylös ja kämppii siellä koko vitsin peliajan. Mikä tää glitch on? Ai nyt persikka. Mene pois. Mene pois. Vitsin lepakot. Et jaksa. Ei vitsi mikä homma. Oikeesti semmonen noobi, että oikeesti rupeaa ärsyttää. Ei. Sitten kun käyn taas täällä lyömistä, niin sit se taas vitsi... Sit se taas tippuu sieltä ja suosiolle ja sit se taas ampuu ne lepakot ja sitten käy vaan toistaa itseäsi tää vitsin peli. Se nyt oikeesti vitsi jaksais. Nyt mä en aio kuolla tämmösen paskalla. Yes! Ei tää on. Noin paska. Et mene ylös. Jos tää mun menee taas ylös, niin mä rupeen itkeä. Itse asiassa en rupee itkeä, se on sekalapsellista. Ei! Jos tää nyt voittaa tän, niin sit mä kyllä rupeen itkeä. Et mene ylös. Yes! Ihanaa. Okei, eli heipä hei ja muistakaa tykätä, kommentoida, tilata ja sit suosikkeihin kaikkien vapaaehtoista. Heipä hei! Miks mun skini näkyy Steven? No, kumminkin. No mä oon Steven. Heipä hei!